Minä kerran näin, kuinka kesäheinä nousi ja se tuoksui niin. Minä tunsin sen tuoksun. Tunsin sen vihreyden. Huomasin. Kyllä elonkierto on hieno asia. Elonkierrosta. Kaikki se. Asiat ei kannata. Tämä oli jo mun mielestä aika hyvä kyllä. Joo, no olis mennä paremmaksi. Joo, nyt tulee kyytöstä. Ja kyyttä on kumminkin joku muu sitten nauratti. Yksi kuljet on lehti. Juna elonkierrolle aiheena kyyttö. Tunnen kyytön edessäni. Mietin, kuinka ihana, karhea, karvainen sinä olet. Oma kyyttöni, oi, oma kyyttöni, oma kyyttöni, oma kyyttöni.